No niin, edellisessä videossa tein naisille pikatulkinnan, nyt tulee miehille. Etsitään mieshahmo tästä, mikä tulee esille ensimmäisenä ja katsotaan, että missä energioissa mies on tällä hetkellä. Sieltä nousee Knight of Wands, eli mies energioissa tuli, energioissaan voiman lähde ja aktiivinen mies. Tässä näyttää puku päällä businessmies. Hän on kova, katsoo johonkin tulevaisuuteen ja aika kivat energiat, mutta tiedätkö, katsotaan mitä muuta tähän tippuu päälle. Oi, miehelle alkoi tulemaan kunnon kortteja tässä. Katsopas, mies on tällä hetkellä tässä energiassa. Elikkä hän on aktiivinen joka päivä, hän tekee jotakin töitä, hän suunnittelee ja takana paistaa valo. Ja tässäkin on auringon kortti ja tähden kortti, mitkä merkitsee, että mies menee oikeaan suuntaan tavallaan niin kuin eteenpäin tulevaisuuteen liittyen. Ja siellä häntä odottaa iso kasvu. Nimenomaan miehenä hän tulee kasvamaan ja hänen suunnitelmat ja unelmat tulee toteutumaan. Taakse hänelle jää jotkut ikävät tilanteet, tiedätkö, raskaat tunteet ja myöskin paholainen on takana. Eli kaikki vaikeudet alkaa jäämään taakse, mies kasvaa miehenä ja lähtee kohti unelmien toteutumista. Kiitos paljon, muista tulla henkilökohtaisesti ennustamaan.